Kiitos kaikille, jotka on jaksanut olla täällä näin kauan ja tulla kuuntelemaan. Mun nimi on Palviaisen Erkki. Itseäni en osaa edelleenkään oikeastaan esitellä. Olen joskus sanonut, että on ravintofilosofia. Nyt viimeiset kohta 2 vuotta on ollut Kärkkäisellä valikoimapäällikkönä. Tämän viikon tiistaina ostin maatilan Ilomantsista ja seuraavaksi esittelen itseni maanviljelijänä. Vielä ei ole mitään osaamista eikä kokemusta, mutta eiköhän se työntekijänsä neuvo. Ajatuksena olisi, että käyn jonkin verran semmoisia yleisiä periaatteita ravinnosta, mitkä koen, että on kestänyt tässä vuosien varrella niin kuin omassa päässä muuttumattomina. Yleensä aina olen ollut väärässä, eli kun olen käynyt Raahessa aikaisemminkin puhumassa, niin muuttaisin puheitani näin jälkikäteen, eli jokaisella kuulijalla on vastuu ja tämä on tämmöistä yritysten ja erehdysten kautta oppimista. Sitten ajattelin käydä niitä yleisimpiä mun mielestä huijauksia ja sudenkuoppia, mitä meille syötetään, mukaan lukien kolesterolit. Ja sitten ehkä jonkin verran semmoisia radikaalejakin terveysajatuksia tai yrttiajatuksia, joista te ette yleensä varmaan kuule, kun niistä tuskin ei varmaan saa edes puhua. Saa esittää koko ajan kysymyksiä ja saa olla eri mieltä. Pitäkää se, mikä kolahtaa teille ja unohtakaa muut, että kiitos, että olette täällä. Vielä jos itteensä lisää esittelee, niin taidan nyt olla, tänä vuonna täytän 37, mulla on 2 kotona tehtyä lasta. Toinen on ehkä 1,3 vuotta ja toinen on joku 4,5 vuotta. Ja aikoinaan tää sattuman kaupalta lähti superfoodit kiinnostamaan ja terveysmatkani lähti niin kuin ulkomailta tuoduista erilaisista jauheista, joita sai kallilla ostaa ja ihmetellä niitä ja vetää övereitä kaikesta. Mutta ensin niin kuin, varmaan monen mielestä ravitsemuksesta on tullut niin hirvittävän vaikeaa, että ei oikein tiedä mitä kuuluisi syödä, miten kuuluisi syödä, milloin kuuluisi syödä, kuuluisiko ottaa tätä vai tuota vai tota. Valikoimaa on niin paljon, täälläkin on monenlaista pilleriä ja purkkia ja purnukkaa. Ja huolimatta pillereiden ja purkkien ja purnukoiden määrän kasvusta markkinoilla ja ihmisten kotona, niin silti Suomi on Euroopan sairain kansa. Eli meillä taitaa olla noin, olisiko se 56 vuotta keskimääräinen lääkkeetön elinikä ja Ruotsissa se on 68, eli toistakymmentä vuotta myöhemmin aloittavat lääkityksen Ruotsissa. Eli oletettavasti jotain on mennyt metsään. Että minkä takia meistä on tullut näin sairas kansa, minkä takia on lasten syöpäosastot on täynnä niin, että joudutaan laittaa niin kuin sänkyjä sinne käytäville, niin varmaan yksiselitteistä selitystä ei ole. Mutta jos me katsotaan, mitä merkittävää on tapahtunut viimeisen 100 vuoden aikana, niin ensimmäisenä tulee mieleen rasvan muutos. 1900-luvun alkupuolella ja todella kauan sitä ennenkin yleisin paistorasva oli joko voi tai laardi. Sitten yhtäkkiä opittiin tekemään teollisesti käsittelemään ja saatiin kaiken maailman halpoja kasviöljyjä, joita mainostettiin sitten terveellisinä ja tuomittiin nämä perinteikkäät rasvat niin kuin tuhoon, että ne on kaiken pahan alku ja juuri, että tulee kolesterolia ja vaikka mitä, kun syö niin kuin mummot on syönyt ennen. Semmoinen nyrkkisääntö, mitä on hyvä noudattaa, on, että jos ei 7 sukupolvea sitten on ruokaa tunnettu ja käytetty, niin kannattaa olla hyvin varovainen, jos ei siinä ole semmoista 7 sukupolven testiä. Eli on turha kuvitella, että nykyajan modernit sairaudet johtuisi jostain esihistoriallisista ruuista. Että jos ne on niin kuin ennen vanhaan ollut hyviä, niillä on Rooman legionat marssinut, niillä on niin kuin mummot syönyt joka puolella niitä ihan tyytyväisenä, niin miten ne yhtäkkiä olisi muuttunut pahoiksi? Se, että mitä voi niin kuin hyvällä ruokavaliolla saada aikaiseksi, ja varmasti tahdolla ja päättäväisyydellä. Niin tuossa Pekka kertoi, että siitä kun lääkäri sanoi hänelle, että hän ei pysty ikinä koskaan elämässään niin käveleen eikä nousee suksille eikä muuta, niin kesti 11 kuukautta, että hän teki sen.
Mä oletan, että sama koskee kaikkia muitakin terveysongelmia, mihin sanotaan, että ei ole ratkaisua eikä pysty. Yleiset, että mitä kannattaisi syödä. Siitä on varmaan Ollilla hyvä Supermarket Survival, missä Olli yrittää opettaa, että mitä kaupasta kannattaa ostaa, mutta nyrkkisäännöt on hyvin yksinkertaisia. Eli sitä, mikä on sillä hetkellä parasta ja mikä maistuu omassa suussa hyvältä. Eli sesonkien mukaan pitäisi elää. Seuraavaksi hauska sesonki, mikä varmasti alkaa, on koivun mahla. Että jos jollain on vaahteraa pihassa, niin veikkaan, että sinne kannattaa jo porata reikä, sieltä saa vaahteran mahlaa. Seuraavaksi kun vaahteraa lopettaa, niin aloittaa koivu. Auttaa muun muassa allergioihin yllättävän tehokkaasti ja nesteyttää. Eli mahdollisimman värikästä, maukasta ruokaa niin kauan kuin maistuu. Lapsillekin meillä ei ole pakko syödä lautasta tyhjäksi, mutta kaikkea on pakko maistaa. Hyviä esimerkkejä, mitä pääsee täälläkin kohta testaamaan, kun voikukat alkaa, niin te voitte testata sitä, että osaako teidän makuaisti tosiaan kertoa, mikä on hyväksi ja kuinka paljon. Niin kun menette sinne voikukkapellolle, otatte sen ensimmäisen keltaisen kukan ja pureskelette sen. Ainakin mun suussa kevään ensimmäinen voikukan keltainen kukka maistuu äärettömän makealle ja hyvälle. Viimeksi kun laskin, kuinka monta niitä pystyy syömään hyvin pureskeltuna, niin 5. maistui niin katkeralta ja pahalta, että lopetin siihen. Juoksin syksyllä Vaareen maratonin. Sinnehän mennään hakemaan niitä kuolemanrajakokemuksia metsään juoksemaan. Olin ihan poikki ja tuntui, että ei enää oikein näekään mitään eikä tajua mistään mitään. Niin pysähdyin syömään puolukoita. Niin en katsonut kellosta, mutta varmasti alle 5 minuuttia, kun olin syönyt puolukoita, niin ne alkoi maistua vetisiltä ja pahoilta, mutta oma näkökyky oli parantunut ja taas energiat oli takaisin tullut. Eli sitä mekanismia kutsutaan aleostaattiseksi makumuunnokseksi. Ja oppikaa luottamaan siihen, että teidän oma elimistö on teille paljon rehellisempi kuin joku TV:n tai radion asiantuntija, joka voi erehtyä, eikä se voi tietää. Se voi olla erehtyvä sen takia, että se on saanut niin paljon rahaa jostain, tai että hän on kokenut voimakasta aivopesua jostain, tai hänellä on joku agenda, tai hän on väärässä. Mutta teidän elimistö tuskin teille koskaan valehtelee. Pois lukien tietenkin huumeet ruuassa. Eli jos siellä on teollisuuden kokkaamia ainesosia, niin ne saattaa helpostikin huijata makuaistia ja aiheuttaa niin, että syö enemmän kuin tarvitsee ja syö vääriä asioita. Se, että mun rakas esimerkki siitä, mitä ruoka pystyy saamaan aikaiseksi, jonka te pystytte helposti itse löytämään, on Terry Walls, MS-tautinen lääkäri, rikkipitoisia kasveja, eli chili, valkosipuli, sipuli, inkivääri, kaikki pillikasveissa jonkin verran, sienissä, kaalikasveissa. Eli se pistävä yhdiste, mikä on vähän haastava. Se itse asiassa ei pistä eikä polta enää vatsassa, jos laitatte jotain hyvää rasvaa perään. Eli kun syö valkosipulia, kun on flunssa, niin jos alkaa polttaa vatsassa, niin ei muuta kuin voita tai hyvää oliiviöljyä perään. Sitten Terry söi lautasellisen joko villikalaa tai ruohonruokittua laiduntanutta eläintä ja luuliemiä ja merilevää. Ja tällaisella dietillä hän hoitaa ennen kaikkea lapsia nykyisin lääkkeettömästi kuntoon. Näistä keskeisistä huijauksista mun mielestä, niin tiedehän on itse itseään korjaava organismi, mutta se korjaa valitettavan hitaasti. Hyvä esimerkki on asbesti. Ruotsalainen lääkäri huomasi 1897, että asbesti on vaarallinen ja aiheuttaa kaikkia keuhko-ongelmia ja vaikka mitä. Vasta 50-luvulla teollisuus alkoi maksamaan tutkimuksia, että asbesti on turvallista. Ja vasta 1994 Suomen valtio kielti sen vaarallisena. Eli siinä kesti noin 95 vuotta, että meitä suojeleva elin puuttui siihen, että täällä on myrkkyä joka puolella.
Mä oletan, että sama muutosnopeus on edelleenkin käynnissä. Jos katsotaan, että miten reagoidaan tutkimukseen, joka poikkeaa oletetusta, halutusta tuloksesta, niin lääketeollisuus yleensä maksaa monta kymmentä tutkimusta heti perään, jotka todistavat, että se tutkimus oli väärässä. Ja tämän takia meidän pää menee helposti hyvin pyörälle. Ja kaiken maailman Skepsis ry syyttää minuakin niin kuin, kirsikoiden poimimisesta, kun poimitaan ne tutkimukset, jotka ovat eri mieltä kuin virallinen totuus. Kolesterolista. Se on ilmeisen monelle Suomessa, niin kuin, en muista ulkoa enää, että kuinka moni ihminen syö kolesterolilääkkeitä, mutta se on sadoissa tuhansissa, jotka syövät kolesterolilääkkeitä. Milloin ihmisellä on eniten kolesterolia? Hauska yksityiskohta on se, että kun raskaana ollessa naisella kolesterolit nousevat äärettömän korkealle ja äidin maito on todella rikas kolesterolista. Hyvin äkkiä maalaisjärjellä tulisi siihen tulokseen, että saattaa olla, että jos kolesteroli on asia, mitä elimistö tekee omasta tarpeesta, totta kai ruokavalio riippuu, vaikuttaa jonkin verran, mutta pääasiassa omasta tarpeesta elimistö tekee kolesterolin, niin jos sitä raskaana ollessa ja imeväinen tarvitsee sitä paljon, niin miten se loppuisi sitten aikuisiällä tai kasvavassa iässä sen tarve? Nyt on tutkimuksia kolesterolista, niin oma suosikki on norjalainen tutkimus, missä oli 52 000 ihmistä ja se oli 10 vuoden seurantatutkimus. Itse asiassa kun googlailin sitä, niin jopa MTV3 on huomioinut sen, että löydätte, kun laitatte norjalainen tutkimus ja kolesterolia 52 000, niin sieltä löytyy tämä tutkimus. Mitä tässä tutkimuksessa huomattiin? Huomattiin niin kuin monessa muussakin rehellisessä tutkimuksessa, että kolesterolilla ja sydänterveydellä ei ole mitään tekemistä keskenään, eli ei korreloi ihmisen kolesteroliarvot ja sydänkohtaus, eivät korreloi ollenkaan keskenään. Mitä siellä muuta huomattiin? Matala kolesteroli, etenkin miehillä, aiheutti tapaturma-alttiutta, itsemurhataipumusta, väkivaltaisuutta ja masennusta. Mitäs korkea kolesteroli aiheutti? Niin ennen kaikkea naisilla, hiukan miehilläkin, mutta ennen kaikkea naisilla korkea kolesteroli aiheutti noin 25% pidempää elinikää kuin muilla. Miehillä se vaikutus oli vähän pienempi, mutta naisilla se oli noin 25%. Ja tässä tutkimuksessa korkea kolesteroli oli 9 tai yli. Se, että niitä laitetaan hyvät ja huonot kolesterolit, sekin jako on nyt mennyt uusiksi, että osa siitä huonosta on hyvää nykytiedon mukaan ja osa hyvästä on huonoa. Mä itse vertaisin, että jos kolesteroli on korkealla, niin se on vähän niin kuin kolesterolin lääkitys olisi vähän samanlainen hoito kuin jos mä menisin autossa valittaa öljyvalo, niin mä kävisin napsaseen sieltä niin kuin sen piuhan poikki, niin ettei se valita enää. Se olisi yhtä järkevä ratkaisu laskea sitä keinotekoisesti alas, koska myös osa kolesterolista syntyy aivoissa. Ja sen takia ne ihmiset, jotka ovat syöneet pidemmän aikaa kolesterolilääkkeitä, niin huomataan, että sen lisäksi, että kun kaatuu alas, ei pääse enää ylös, on lihakset heikkoja, energiatasot laskee, koska kolesterolista muodostetaan hormoneja. Eli sieltä tulee niin kuin kaikki sukuhormonit, sieltä tulee testosteroni, estrogeeni, tämmöiset on. Edes D-vitamiinia ei synny, jos ei ole kolesterolia elimistössä. Eli jos kolesterolilääkitys on tosi voimakas ja menee aurinkoon, niin ei tullutkaan D-vitamiinia, kun ei ole kolesterolia. Eli toivon, että ja kukaan ei varmaan väitäkään, että kolesteroli korkeana tuntuisi pahalta. Et siinä missä teillä on korkea verenpaine, niin te huomaatte, että ei ollut hyvä eikä tunnu hyvältä. Korkean verenpaineeseen suosittelen, että kokeilette aitoa kanelia. Aidolla kanelilla tarkoitan sitä kanelia, mitä meillä demonisoidaan ja millä pelotellaan. Eli se kassia kaneli. Meillähän kerrotaan aina, että sen pitää olla onko se nyt, mikä se tää? Ceylonia pitäisi olla aina. Mutta Ceylonissa on joku niin kuin vähän toista 100 milligrammaa kumariinia, sitä pelottavaa ainetta, millä pelotellaan.
Ja sitten taas aidossa kunnon kassiakanelissa, jos löytäisi ihan jotain vietnamilaista huippukanelia, niin siellä voi olla yli 6000 milligrammaa kumariinia. Kumariinin haitallisuustarinat lähtee jostain 1900-luvun alkupuolelta Jenkeistä, missä syötettiin homehtunutta puna-apilaa lehmille, ja nämä lehmät sai sitä oireita, koska se home oli muuttanut sen kumariinin myrkyksi. Mutta tosiaan hyvä kaneli. Kärkkäisellä on itse asiassa, ei ole mukana, koska meillä on Ylivieskasta loppu, mutta Herparia-sarjassa on hyvä kaneli, jossa on yli 2000 milligrammaa kumariinia. Se Herparia-sarja, ne ei ole sitä valinnut lääkinnällisyyden takia, vaan sen takia, että se on herkullisin kaneli. Mutta siitä olen saanut hyviä palautteita, että ihmisillä tipahtaa verenpaine. Itse oletan, että etenkin, jos siinä on niin kuin kyseessä, että verensokereiden heilunta on yksi syy, miksi on niin kuin verenpaineet korkealla. Itseäni on niin kuin jostain syystä, koska uskon, että niin kauan kun on elämää, niin on toivoa, niin yleensä ihmiset, kun ne saa jonkun syövän, niin ne jostain syystä saattaa niin kuin sellaiset, kun lääkäri sanoo, että ei mitään tehtävissä, niin ne saattaa soittaa mulle, kun mä aina uskon, että jotain on tehtävissä. Niin mä haluaisin vähän sanoa kemoterapia-aineista, koska oletettavaan, että tutkitusti noin, olisikohan länsimaalainen ihminen saa elämänsä aikana noin 3 syöpää. Yleensä sitä ei koskaan löydetä ja se on onnettomuudessa, se tulee ja menee itsestään pois. Mutta kiitos esimerkiksi mammografian, joka kukaan ei kyseenalaista edes sitä, etteikö säteilytys aiheuta syöpää, niin kiitos mammografian, niin syöpiä löydetään koko ajan todella paljon. Ensimmäinen Norjasta tuli samasta maasta tutkimus myös mammografiasta, aika iso tutkimus, ja 10 vuotta, jossa ryhmä, jossa tehtiin vähemmän, ei tehty mammografiaa, niillä oli vähemmän syöpiä kuin sillä ryhmällä, jossa tehtiin. Sen takia olen äitini kieltänyt käymästä siellä mammografioissa yhtään. Mutta ensimmäinen kemoterapia-aine, jota kokeiltiin, oli sinappikaasu. Se oli hirvittävän kova menestys, koska syöpä kasvain pieneni dramaattisesti, mutta ihminen kuoli 3 päivässä. Ja edelleenkin sinappikaasua käytetään kemoterapia-aineena, koska se on niin hyvä. Nämä tutkimukset yleensä unohtaa, kun ne keskittyy siihen kasvaimeen, että kun se koko ihminen pienenee siinä sivussa. Eli tavallaan se myrkytetty ihminen, se koko ihminen kutistuu, sen elämän halu kutistuu, se näyttää kuolevalta. Se ei halua enää yleensä elää, siitä lähtee hiukset. Ja onneksi kynnet ne ei lähde sen takia, että ne jäädytetään siksi aikaa, että sinne ei veri kierrä, ettei sinne tule myrkkyjä. Eli jostain syystä nyt syövästä puhuttua, niin jos semmoinen tulee kohdalle, niin suosittelen kaikille, että leviäminenhän on se, mitä pelätään, niin ottakaa pakuriteetä ja rajusti. Juotte vaan pakuriteetä, voitte olla varmoja, että syöpä ei leviä. Että se pysyy kasassa. Saattaa olla, että jossain vaiheessa se riittää viemään sen syövän myös pois. Syövän kanssa niin ainut semmoinen looginen järjestelmä, johon olen niin kuin törmännyt, josta niin kuin en ole löytänyt mitään, että tiede edes olisi eri mieltä. Yleensä tiede jälkikäteen toteaa, että on samaa mieltä, on intialainen lääketiede, eli Ayurveda. Heillä on 3 energiakeskusta. Yksi on pitta, toinen on vata ja sitten on kapha. Ja ainut asia, mikä on kasvua ja millä on muoto, on kapha. Eli jos törmäätte syöpään, niin googlaatte vaan, että kaphaa alentava ruokavalio. Huomaatte, että kaikki ne asiat, mitkä kasvattaa lihasta, niin saattaa kasvattaa syöpää. Ainut makea, mitä uskaltaa syöpäsairaana käyttää, on hunaja. Ainut, mikä laskee sitä kaphaa. Yrteistä eniten kaphaa laskevaa on varmaan niin kuin, ehkä kannabiksen kukintoöljy. Se on joskus 70-luvulla tuli ensimmäinen tutkimus ja se oli Jenkkivaltion rahoittama. Sen tutkimuksen tarkoitus oli todeta, että kannabis tuhoaa ihmisen immuniteetin. Ne teki isolla rahalla ja hyvin tutkivat ja
huomasivat tutkimuksen lopputulos oli, että myös se ryhmä, jossa poltettiin 30 jointtia päivässä ympäri vuoden ja useita kymmeniä vuosia, niin siinäkin ryhmässä oli vähemmän keuhkosyöpää kuin niissä ryhmissä, jotka eivät polttaneet edes tupakkaa. Eli yleensä se on vähän niin, että jos virallinen veroilla eli orjuuttamalla elävä taho sanoo, että kävelkää tuohon suuntaan, niin kun katsoo oikein tarkkaan, minne ne käskee kävelemään, niin kun lähtee kävelemään toiseen suuntaan, niin on aika oikeassa. Ja yleensä makuaisti ja oma tuntuma on myös sama. Muita hyviä syöpää, niin ne maut, jotka ovat syöpää vastaan, niin on katkero. Eli katkerat asiat. Todennäköisesti en uskalla melko varmasti väittää, että jokaisen teidän pihassa kasvaa voikukkaa. Tuotte voikukan juuren, niin siinä on hyvä katkero, joka auttaa muun muassa kaikkeen niin kuin liikakasvuun, joihin syöpäkin kuuluu. Oma suosikkikatkero on koiruoho. Se on niin tunnettu historiassa oleva katkero, että kun katsoo King Jamesin raamatusta, joka on sanatarkka raamatun käännös, englanninkielinen, niin siellä on noin 7 kertaa mainittu se koiruoho, eli se on synonyymi katkeruudelle. Siitä löytyy villeimmät tutkimukset, että tietyn tyyppisestä rintasyövästä 96% kasvaimesta vuorokaudessa pois. Että se on aika villiä, mitä pystyy saamaan erilaisilla mauilla. Saa muuten esittää kysymyksiä, vaikka olette niin kaukana, muuten mä horisen juttuja, mitkä mua kiinnostaa. Niin. Eli puutostiloja, mitä meille tulee. Eli jostain syystä näitä sotia, mitä on aloitettu ihmistä vastaan, niin yksi sota on niin kuin sota suolaa vastaan. Joskus ennen vanhaan suolassa maksettiin Rooman legionat, ne sai palkkansa suolana. 1900-luvun alkupuolella Suomessakin käytettiin niin kuin, oliko se kilo per kuukausi suolaa. Totta kai tehtiin paljon suolattua kalaa ja paljon suolassa säilyttiin. Mutta semmoinen aito, puhdistamaton, jopa hiukan kostea merisuola, niin se sisältää niissä muodoissa niitä mineraaleja, että meidän elimistö ymmärtää, että jos me otamme josoa, niin se jodi ei kauan säily elimistössä ja ehkä noin 10% siitä imeytyy. Jos me otetaan niin kuin aitoa merisuolaa, joka on puhdistamatonta ja käsittelemätöntä, teollisuudelle käymätöntä, teollisuuden prosessit vaatii puhtaita aineita, niin usein. Niin yhtäkkiä siellä on semmoisia pieniä juttuja merestä eläviä, joissa on jodia, ja ne säilyy paljon pidempään elimistössä. Täällä on ollut aikaisemmin luento kilpirauhasesta, ja mun kilpirauhasen hoitoprotokollat on tietenkin paljon tämmöisiä hyvin yksinkertaisia, että kaikki ne raaka-aineet, mitä elimistö tarvitsee, niin kun ne on läsnä imeytyvänä, niin sen jälkeen niin kun pitäisi alkaa korjaantua pikkuhiljaa. Yksi keskeisimmistä on jodi, jota saa merilevästä, merisuolasta, jonkin verran eläinkunnan tuotteista. Luuliemi on oikeastaan kaikkein hyvä. Eli keittelette aina kun saatte puhtaan eläimen luita, niin keitätte niistä liemen. Siellä on kaikki mineraalit. Siellä on aivan ihanat aminohapot. Eli aikoinaan monet teistä, kun mietitään, niin sydänkohtaukset pelottaa aina. Se on suomalaisten yksi yleisimmistä tappajista. Meillähän on se virallinen tarina, että siellä on rasva, joka tekee tukoksen. Mutta kaikki tietää, että se on yhtä naurettava, kun mä kertoisin, että mun lämmin autoni leikkasi kiinni, kun öljy teki tukoksen sinne. Eli ne on kalkkeumia, jotka sinne aiheuttaa ne tukokset. Eli pikkuhiljaa semmoista plakkia kertyy meidän suonistoon. Mä itse epäilen, että se tulee isosti vesijohtovedestä, johtuen siitä, että sitä pH:ta muutetaan, jotta putkisto kestäisi. Ei ihmisen putkisto, mutta talon putkisto kestäisi hyvänä. Sen takia suosittelen, että vähintäänkin alkaa käyttää jotain brittakannua, että saa sitä kalkkia sieltä pois. Se aminohappoja, jotka auttaa tukoksiin, niin ne on nimenomaan siinä luuliemessä, eli gelatiinissa, niin glysiini kuin proliini, jotka on suurimmat ainesosat gelatiinissa, niin on ne, jotka avaa niitä suonten tukoksia.
On muitakin. Shilajittia olen itse käyttänyt suonten tukosten takia, ettei niitä tulisi. Jos teille tulee tukos, niin siinä on pari vaihtoehtoa hoitaa se. Yksi on, että lähdetään helikopterilla sairaalaan, tehdään iso niin kuin operaatio, otetaan suonta tuolta jalasta ja tehdään pallonlaajennukset ja ohitukset ja kaikkea muuta. Tai sitten joku tapa, jolla pystyy laajentamaan verisuonia nopeasti. Ja itse olen käyttänyt, ja tutuilla, joilla on tullut yhtäkkiä oireita, niin ovat käyttäneet niin kaijanepippuria. Kaijanepippuri-shotti. Se alle 2 minuutin laajentaa suonia. Muistan, joskus sanoin sivulauseessa tai jollekin Me Naistenlehden toimittajalle, ja hän poimi sen sitten niin kuin otsikoksi. Luin sitten Me Naisesta myöhemmin, että lääkärikeskuksen johtava lääkäri lyttää Palviaisen opit ja sanoo, että on hirveän vaarallista ottaa kaijanepippuria, että se nostaa verenpainetta älyttömästi. Mä olin sitten niin kuin, että no ehkä se sitten taitaa tehdä sitä, en tiedä. Mulla soi just niin kuin puhelin, tuttu soittaa, että hänellä on todella korkea verenpaine, nyt on kohtaus päällä, että verenpaine korkea. Mä kysyin, että no, en mä oikein nyt tiedä, mutta uskallatko kokeilla kaijanepippuria? Että soita 2 minuutin päästä, että miten tapahtui. Hän uskalsi kokeilla. Hän soitti mulle 2 minuutin päästä ja sanoi, että yläpaine tuli 20 pinnaa ja alapaine 10 alas. Ei toimi ehkä pitkän ajan niin kuin ratkaisuna niin kuin verenpaineen hoitoon. Saattaa olla, että se merisuolattu vesi on parempi verenpaineen hoitaja, koska ne pienet määrät erilaisia mineraaleja, joita saattaa puuttua, niitä tarvitaan vain muutama molekyyli, niin niitä on kaikkia siellä. Jodi on se toinen asia, siitäkin on puhuttu, mistä on aina pulaa, mistä helposti on pulaa, koska siitä on maaperä niin köyhä. Teillä täällä Raahessa on hyvä mahdollisuus mennä tuonne rannikolle, hakea sieltä merilevää. Kompostoitte sitä ja laitatte sitä omaan peltoon, niin teillä on ylivoimainen jodin saanti. Se paikka, minne mä muutan, on tuolla vähän idempänä kuin Pietari, niin siellä ei ole ihan merelle helppoa pääsyä. Et ehkä mä otan evääksi täältä lannotetta omaan peltoon. Se, että jos teillä ei ole jodia, niin muut halogeenit menee sinne, minne jodin pitäisi mennä. Ja muita halogeeneja on tietenkin fluori, ei hammashoito, suuhygienia. Fluori on itse asiassa, se on niin entsyymien vastainen asia. En saanut sitä hienoa nimeä päähäni, mutta että no, mihin fluoria muuhun käytetään? Sitä käytetään uraanin erottamiseen ydinpommia varten, sitä käytetään rotan myrkyissä ja psyykelääkkeissä. Mihinkään näihin tarkoituksiin en käytä sitä. Hengityssuojaimen kanssa niin suksen pohja on erittäin hyvä. Et siellä se toimii, koska se on niin kova kerros, että pystyy hiihtämään pidempiäkin matkoja ilman, että voiteet kuluu puhki. Mutta kun aloitatte käyttää merilevää, jos käytätte isosti, niin varautukaa, että 1–3 päivään saattaa olla sellainen olo, että olisitte, niin olisi kova krapula ja olisi juonut liikaa juhlamokkaa, ei pystyisi oikein keskittyyn ja vähän tärisisi kädet ja paikat ja olisi vähän huono olo, mutta se on 1–3 päivään. Et sen nyt kestää vaikka seisten päällä. Psyykelääkkeitä tuli tuossa sivuttua fluorin yhteydessä, niin niistä ehkä täytyy sanoa muutama sana lisää. Se, että miten niin kun ensimmäinen niin kun ilopilleri, eli tämä, mistä ne juuret juontaa, niin se oli 40-luvun lopulla tutkittiin antibioottia, haluttiin toisenlainen antibiootti, joka toimisi toisenlaisiin bakteereihin. Löydettiin molekyyli, joka vaikutti veren hyytymiseen, joten sitä testattiin leikkauksissa. Sitten huomattiin, että ihminen, joka oli saanut tätä ihmeellistä molekyyliä, niin hän ei ollut leikkauksen jälkeen ollenkaan normaalin kärttynen tai mitenkään. Hän oli ihan niin kuin oma lasin takana. Ja tajuttiin, että halleluja, että oliko se nyt 3 vuotta aikaisemmin oli tullut lääketieteen Nobeli lobotomiasta. Niin huomattiin, että meillä on molekyyli, jolla me pystytään syöttämään ihmiselle niin kuin lobotomia. Että ei meidän tarvitsekaan leikata tästä enää
rikki, vaan me voidaan antaa nappia, joka tekee sen. Tätä tutkittiin rottakokeissa. Kun normaalisti rotan häkkiin iskettiin sähköiskuja, niin rotta vauhkoontui, pulssi nousi, se hyppi seinille. Kun annettiin tätä ihmemolekyyliä, niin edes pulssi ei kiihtynyt rotalla. Ja nykyisin taitaa olla kohta 1 miljoona ihmistä, jotka syövät niitä psyykelääkkeitä, ja ne pohjaa juurensa tähän fluoriyhdisteeseen, fluoksetiini. On siellä muitakin, että nykyisin kun niitä ottaa ja katsoo molekyylin auki, niin siellä käytetään muitakin halogeeneja, eli bromia. Ja se kalkkeuttaa käpyrauhasen, haittaa kilpirauhasen toimintaa. Ja näihin kaikkiin ja näiltä suojautumiseen ja näistä parantumiseen jodi on äärettömän tärkeä. Itse uskon myös, että kiitos tämän rasvasodan, niin yksi puutos, mitä me kärsitään, on rasvan puutos. Me saadaan liian vähän rasvaa, etenkin niitä tyydyttyneitä rasvoja. Eli voita ehdottomasti, kirkastettu voi, siinä ei ole yhtään maidon haittoja, siellä on vaan pelkästään maidon hyödyt. Eli se on hapatetun maidon hyödyt. Siellä on A, D ja K2-vitamiini, joista ennen kaikkea se K2 on äärettömän vaikea saada mistään niin sanotusta normaaliruuasta, koska kaikki maitotaloustuotteet pastoroidaan ja se on bakteerien valmistama vitamiini, se K2. Ymmärrettävästi, että mitä tapahtui, kun rasva vaihdettiin, niin kun te katsotte tropiikin kasveja, niin niissä, tai sisäkasveja, niissä saattaa olla semmoinen nahkea, nihkeä lehti, semmoinen vähän kovempi. Ja kun te katsotte Suomen kasveja, niin ne on yleensä tällaisia, no okei, tässäkin ulkona semmoinen vähän lötkö. Ja näiden kasvien välinen ero, että siinä toisessa on tyydyttynyt ja meillä on tyydyttymätön rasva niissä kasveissa. Ja yhtäkkiä ihmisen jokainen solurakenne vaatii tyydyttynyttä rasvaa tai rasvaa. Niin yhtäkkiä kun se vaihdetaan semmoiseksi niin kuin vaihtoesteröidyksi margariiniksi, mitä meidän lapsille pakkosyötetään koulussa, niin sitten voidaan ihmetellä, että miten on niin huonossa kunnossa ihminen. Saa sitten koko ajan esittää kysymyksiä, jos tulee jotain mieleen tai kommentteja. Tai tämmöisiä niin kuin ehkä huijauksia, mitä olisi, niin on ADHD-lääkkeet. Ne ei ehkä koske teitä, kun te olette sen verran niin kuin, iäkkäämpiä, mutta eniten pelkään niin kuin nämä lapset. Jo 3-vuotiaalle saatetaan määrätä ADHD-lääkettä. Sanotaan, että tämä on nyt kauhean epänormaali lapsi, kun tämä ei rauhoitu eikä pysy paikallaan eikä tottele. Ja koulussa vasta onkin, että mikä tässä on, että vaikka meillä on täällä niin kuin pakko istua hiljaa ja tuijottaa tauluja ja kuunnella, kun opettaja puhuu, vaikka opettaja on tylsistynyt ja oppilas on tylsistynyt, niin se osa, joka ei pysty tylsistymisestään huolimatta olemaan paikalla, niin niillä annetaan syöttää ADHD-lääkkeitä. Niillä on monta kaunista nimeä, mutta ne on kaikki niin kuin sukua tälle pervitiinille, jota Suomen armeija niin kuin käytti toisessa talvisodassa ja jatkosodassa. Eli ne on kaikki amfetamiinijohdannaisia ja ne antaa kyllä ihmeellisen vaikutuksen. Eli kyllä on skarppi ja kyllä jaksaa. Eli jos joskus teidän lapselle yritetään määrätä niitä, niin pyytäkää lääkäriltä, vannottakaa ensin hänet, että onhan tämä varmasti turvallista meidän lapselle, että ettei Matille käy mitään. Ja sitten kun lääkäri on vannonnut, että ei missään tapauksessa käy, että se on todella turvallista ja toimiva lääkitys, niin pyytäkää itsellenne omaan painoon suhteutettuna sama annos, mitä lapselle on määrätty. En usko, että kukaan vanhempi sen jälkeen antaa lapsilleen enää niitä lääkkeitä. Yksi ystäväni tuttu soitti, että hänen pojalle on määrätty ADHD-lääkettä, että mitä hän voi tehdä. Mä sanoin, että käy lääkäristä hakee itsellesi. Hän teki sen jo, ja sen takia hän ei voi niitä lapselle suositella. Että hän sai yksityiseltä heti lääkkeet tietenkin. Täytyy vaan sanoa, että ei keskittyminen oikein kestä, ja nehän haluaa myydä. Nehän on niin kuin lääke. Suomen kieli on vähän huono, koska meillä ei ole kahta sanaa, että englannin kielessä on prescription drugs, eli lääkärin määräämät huumeet, ja sitten on illegal drugs, eli kielletyt huumeet, laittomat huumeet. Ja kaikki ymmärretään, että kyse on huumeista, mutta meillä lääke ja huume on erotettu, mutta lääkärin huumeet ja katuhuumeet ei ole välttämättä niin kaukana toisistaan. Nyrkkisääntö on, että
tai itse pyrin siihen, että en koske asioihin, joissa ei ole DNA-RNA-tietoa. Eli jos ei niillä ole sitä elämäntietoa, eli jos ei se ole ollut elävää, niin mä en tiedä, miten mun geeni muuttuu. Muistaakseni ensimmäisessä luennossa jo puhuttiin, kun oli naisten rintaterveydestä, että meidän geenit muuttuu koko ajan. Ne muuttuu joka suupalolla, joka ajatuksella. Me sopeudutaan jatkuvasti ympäristöön. 30-vuotiset identtiset kaksoset eivät ole enää identtisiä DNAltaan. Meillä on hirveä pätkä sitä DNAta, josta on pieni osa vaan auki päällä. Ja ne muuttuu sen mukaan, mitä me tehdään. Sen takia en suosittele noihin niin kuin ihmiskokeisiin lähtemistä. Pidän valitettavasti ihmiskokeina myös kaiken maailman synteettisiin vitamiineihin ja väärennettyihin vitamiineihin ja väärennettyihin mineraaleihin lähtemistä. Eli en ole toistaiseksi löytänyt yhtään tutkimusta, joka olisi jatkunut yli 3 kuukautta, joka olisi osoittanut, että synteettisillä vitamiineilla saataisiin mitään hyvää aikaiseksi. Suomalainen tutkimus muistaakseni vuodelta 1992, jossa oli 28 000 tupakoivaa suomalaista miestä, niin keskeytettiin. Koska se ryhmä, joka sai A- ja E-vitamiinia, niin sillä oli enemmän sydän- ja verisuonikuolemia ja enemmän syöpiä kuin sillä ryhmällä, joka ei saanut. Tämä ei tarkoita, ettekö te voi syödä auringonkukkaa tai porkkanaa, tai vaikka jopa sitä maksaa. Suosittelen, että jos syötte eläimiä, niin syökää välillä niitä puhtaita maksojakin. Maksaan on tosin niin kuin kuollut, sen takia maksasta varoitellaan. Yksi antropologi, eli alkuperäiskansojen tutkija, oli pohjoisessa eskimoitten kanssa, ja eskimot sanoivat, että jääkarhun maksaa ei voi syödä noin paljon, sitä ei saa syödä enempää. Ja hän kuitenkin söi ja hän kuoli A-vitamiinin yliannostukseen, mutta eli ensi kerran kun törmäätte jääkarhun maksaa, niin syökää vain vähän. Pieninä annoksina varmasti terveellistä. Onko jotain kysymyksiä? Mitkä teidät askarruttaa? Eli kysymys rasvoista. Eli kuinka paljon tarvitsee niitä kasvisrasvoja vai tarvitseeko niitä ollenkaan? Mä oletan, että sellaisia kasvisrasvoja, kun me tunnetaan, että tavallaan jotain pellavan siemenöljyä, rypsiöljyä, tällaisia ei välttämättä ole hirveästi ollut. Syön itse kaikkia semmoisia siemeniä ja jopa niistä tehtyjä rasvoja, joilla on pitkä ihmishistoria ja jotka maistuu hyvältä. Suosin aika paljon oliiviöljyä, sehän on niin kuin hedelmäöljy periaatteessa. Käytän kookosöljyä aina toisinaan aika rajustikin, mutta musta tuntuu, että ei niitä oikeasti hirveän paljon tarvitse. Eli mä en muista prosenttia, olisiko, että ruohossakin on joku 6% ihan niin kuin mitä lehmät syö, niin rasvaa. Eli kaikessa on jonkin verran rasvaa. Ja ne rasvaliukoiset aineet on yleensä ne kaikkein tykeimmät. Eli kahvin rasvassa on ne kahvin niin kuin kaikkein piristivimmät aineet. Ne, jotka teistä on törmännyt johonkin eteerisöljyhörhöön tai on itse eteerisiin öljyihin niin kuin urahtanut, niin tietää, että ihan pienillä tipoilla saadaan ihmeitä aikaiseksi. Eli siellä on ne voimakkaammat lääkinnälliset ainesosat on rasvoissa. Mutta niitä voi saada myös yliannostuksia ja voi saada överit. Eli etenkin jos on urahtanut eteerisiin öljyihin, niin toivon, että tiedostaa sen, että jos paikalla on pieniä lapsia, niin se voi olla ne voimakkaat tuoksut, voi olla niille tosi voimakkaita. Eli tavallaan, että ei ihan övereitä koko ajan, mutta suosin kyllä niiden käyttöä ylitse kuolleen kemian, mitä niin kuin yleensä millä hoidetaan. Ja en ymmärrä niistä hirveästi, mutta olen monta hyvää kokemusta saanut eteerisistä öljyistä ja on sitä mieltä, että toimii todella tehokkaasti. Muun muassa vaikka, että hammas on kipeä, niin ei muuta kuin eteerisellä öljyllä. Neilikka niin kuin turruttaa saman tien, lähtee kaikki kivut. Korianterin siemenöljy maistuu niin pahalta, että jos ei oksennus lennä, niin se kyllä tappaa kaikki bakteeritkin sieltä muutaman kerran ottaa. Mutta on hyvä syödä siemeniä ja pähkinöitä, ne on muutenkin
tosi terveellisiä. Pähkinöiden kanssa täytyy olla vähän jotain tolkkua. Ja mieluiten ehkä liottaa kaikki, niin ne imeytyy ja sulaa paremmin. Onko jotain muita kysymyksiä? Jopas jotain radikaaleja juttuja. Toinen mikä niin kun on ollut, että jos joku tuntee jonkun Hortonin syndroomaa sairastavan, että itsemurha päänsärky, että sattuu silmän takaa vetää niin kun, niin kun hermoniluja, että niin kun olen kuullut tarinoita, että perheen isä on tyyliin niin kun parikymmentä vuotta niin käytännössä yöt itkenyt niin kun vaatekaapissa, niin koska on niin voimakas kipu. Niin siihen suosittelen, että kokeilette suippumadon lakkia. Varmasti veikkaan, että Raahessakin syksyllä jossain nurmikollasta tulee. Se on taikasieni, kukaan ei ole koskaan onnistunut kuoleen siihen. Se stimuloi muun muassa aivosolujen kasvua, uusien aivosolujen syntymistä ja uusien niin kuin hermoratojen muodostumista. Se kestää noin 4 tuntia. Ja sen 4 tuntia niin ei kannata kyllä olla missään ihmisten ilmoilla, vaan on parempi olla jossain rauhallisessa paikassa. Että Hortoniin, mitä on omalle kohdalle tullut ihmisiä, niin 2 parani heti ja 1 helpottanut oireet. Yhdellä kävi niin, että niin kun hänelle toimitettiin sieniä ja Hortonin syndrooma loppui saman tien. Hän ei koskaan syönyt niitä, mutta oli ollut aktiivinen kohtausvaihe ja sitten loppui siihen, kun hän sai ne. Että ilmeisesti mieli on niin paljon vahvempi, mieli tekee asioita. Syökää hapatteita. Eli jos te ostatte probiootteja, niin nehän vaikuttaa. Jos te otatte niitä pillereitä, todennäköisesti se bakteeri kuolee, se on pakastekuivattu, eli kun bakteeri pakastetaan, niin bakteeri pumppaa sisältään kaiken veden pois, nesteen pois, ettei se jäätyessään mene rikki. Ja heti kun se pääsee tonne vatsahappoihin käsiksi, niin se pumppaa itsensä niitä täyteen ja todennäköisesti kuolee. Jos ei se kuollut, niin sillä kestää kuitenkin muutama päivä ennen kuin se alkaa villisti lisääntymään, eli se on jo pöntössä. Eli ne hyödyt oli L-maitohaposta ne hyödyt. Eli todennäköisesti vanhempi väestö osaa hapattaa, se on hyvin helppoa, mikä tahansa. Jos mut upotetaan vedenpinnan alapuolella, laitetaan paino päälle, että mä nouse sieltä, niin musta tulee jonkinlaista hapan erkkiä muutamassa viikossa ja muutamassa kuukaudessa tai muutamassa vuodessa, niin lopulta on niin kuin luutkin hapantuneet. Se on helppoa, ja jos se maistuu pahalta, niin laitatte kompostiin, se oli älyttömän hyvä komposti, ja ei uudelleen yrittämään. Innostuin hapatteista, niin tuon tohtori Merkola lähetti hyviä hapatteita laboratorioon ja kysyi, ja siltä tuli vastaus, että yhdessä suullisessa hyvää hapatetta on yhtä paljon tai enemmän bakteereja kuin koko kalliissa pilleripurkissa. Ja ne bakteerit täällä asuu ainakin 10 000 erilaista bakteeria, ja niillä on jonkinlainen oma tasapaino siellä. Jos siinä otetaan 1–14 eri kantaa, niin se ei välttämättä maalle merelle heitä. Että luonnolliset jutut toimii varmasti paremmin. Onko lisää kysymyksiä? Valion kefilus. Kefiiri. Kefiiri, joo, ehdottomasti. Eli kefiiri se on alun alkaen Arabiasta tullut, arabimaista tullut. Siinä itse asiassa kävi niin, että olisiko ollut 1800-luvun lopussa, joku venäläinen nainen onnistui joltain sulttaanilta huijaamaan niitä kefiirin siemeniä ja siitä se lähti leviämään. Se on semmoinen sienibakteerikasvusto, joka käyttää sitä maitoa hyödykseen ja tekee sinne hyviä probiootteja. Todennäköisesti se hoitaa melkein kaikkia vaivoja. Jos pystyy pitämään kefiiriä hengissä, niin ehdottomasti suosittelen. Mulla on ollut kefiiriä, mutta koska kefiiri on vähän niin kuin koira, että se vaatii joka päivä tai joka toinen päivä edes hoitoa, itselleni kombucha menestyy paremmin. Eli kombucha on mun mielestä vähän niin kuin kissa. Että
voit unohtaa sen kuukausiksi, siinä alla oleva neste muuttuu aivan etikaksi, mutta se innostuu, kun sillä antaa taas makeata teetä, niin se innostuu ja alkaa taas kasvamaan. Et sitä ei tarvitse koko ajan hoitaa, kun kefiiriä täytyy hoitaa, ainakin mun oman kokemuksen mukaan. Nimimerkillä paljon kuollutta kefiiriä aikoinaan ollut. Mutta suosittelen kaikkia hapatteita. Totta kai niissäkin pitää kohtuus, eli aikaisemmin mun ohjeet on ollut yleensä, että ottakaa hevoskuorma jotain ja se toimii, mutta esimerkiksi on spiruliinaa tätä käyttänyt, mutta nykyisin en uskalla talvella pahemmin spiruliinaa syödäkään, koska se viilentää niin rajusti, että mä palelen, jos mä otan paljon spiruliinaa. Totta kai, jos niin kun on urheilusuoritus tai on kuuma, niin silloin spirulina on aivan loistava hyödyntää sitä viilentävää ominaisuutta. Mutta koska ruuilla on tämmöisiä lämpökonstituutioita myös, jotka on niin kuin kantapään kautta tullut opittua. Eli onko jotain muita kysymyksiä? Kombucha. Kombucha on alun alkaen löydetty jostain venäläisestä järvestä. Niitä on kai muualtakin maailmaa. Se on semmoinen sienikasvusto, joka syö niin kuin mustaa teetä ja sokeria kaikkein mieluiten ja tekee siihen niin kuin maitohappobakteereja ja erilaisia hiivoja ja se maistuu, se lähentyy koko ajan niin kuin etikkaa. Siinä alkuvaiheessa on tosi ihana, että mitä lähempänä etikkaa, niin lopulta se muuttuu täysin etikaksi. Jos mulla on päässyt etikaksi asti, niin silloin mä yleensä alan maustaa sitä, että mä heittelen vaan sinne niin kuin valkosipuleita ja jotain tällaista sekaan ja sitten tulee maustettu etikka myöhemmin. Muistaakseni sitten saa sen USA-presidentin nimeä, joka kun sai syöpän, niin just sattui venäläinen asiantuntija olemaan käymässä siellä ja suositteli kombuchaa, koska Neuvostoliitossa huomattiin, että tietyillä alueilla ei käytännössä ollenkaan ollut syöpää ja kaikki joivat siellä kombuchaa. Ja tämä presidentti, jonka nimen saa joskus myöhemmin päähän, niin hän eli vielä 12 vuotta eikä kuollut syöpään, vaan kuoli muihin juttuihin. Ihan vaan kombuchan avulla. Niitä vauvoja kyllä, kombucha-vauvoja varmasti saa kaikilta, joilla on kombuchaa, eli siihen tulee joka kerta uusi sieni ja pelkkä pastoroimaton kombucha riittää, että jos saat pastoroimatonta kombuchaa ja laitat sitä ja siihen tuoretta sokeroitua teetä, on ilmeisesti hyvä joka 3. kerta ainakin antaa sille teetä, että se tykkää teestä, mutta muuten voi leikkiä. Mä oon tehnyt spiruliinasta kombuchaa, tuli aivan sinistä, on käyttänyt pakuriteetä. Innostuin muinaisoluitten tekemisestä, niin olen laittanut sitten niinku muinaisoluen niinku kombuchalle. Et siellä on ollut suopursut ja siankärsämöt ja kaikki muut, ja siitä tulee kombucha siitäkin. Ja samalla tavalla jotenkin potenssoi sen, niinku, eli hapattaminen niinku moninkertaistaa yrttien voimat. Eli ihan suomen kielelläkin, kun googlaa niinku siankärsämöä, niin kerrotaan tarinoita, että maalaiset saattoi niin juoda siankärsimä olutta ja ne saattoi ruveta niin miehet jopa raavaat miehet itkemään tai joutuu rajuihin tappeluihin tai muuta. Eli se muuttuu aivan täysin, se kiltti haava yrtti muuttuu niin semmoiseksi vähän isommaksi yrtiksi, kun se fermentoidaan. Joo, Ronald Reagan oli se kombucha-presidentti Jenkeissä, joka joi sitä kombuchaa. Onko jotain lisää kysymyksiä? Sokerista. Sokeri on yksi, tai makea on yksi päämaku, eli me tarvitaan makeaa. Mulla on sellainen olo, että lapsetkin jäävät pieniksi, jos eivät ne saa ollenkaan makeeta. Mutta nykylapset näyttää, että ne on apulannalla kasvatettuja. Eli ne on sitä glukoosi-fruktoosisiirappia vääntäneet. Se makea maku, mä suosin ja uskon, että mehiläishoitajat on samaa mieltä, että hunaja on kaikkein paras makea. Myöskin kaikki perinteiset, millä on pitkiä käyttöhistoriaa, että käyttää niin kuin, nyt olisi vaahteranmahla, vaahterasiirappi. Sitä tulee kohta siitä koivusiirappi, tällaiset luonnolliset, intiaanisokeri. Siitäkään ei tule semmoisia samanlaisia laskuja kuin valkoisesta sokerista.
Valkoinen sokeri on niin kuin, siihen on lanseerattu semmoinen termi kuin tyhjät kalorit, mutta kun ne on oikeasti negatiivisia kaloreita. Eli ne imee kaiken maailman mineraaleja, eli sen jotta elimistö pääsee eroon siitä pommista, mikä tuli, niin se joutuu käyttämään paljon varantoja omasta elimistöstä. Eli köyhtyy joka ikisellä suupalalla. Ja valitettavasti, kun elimistö on puutostilassa, niin myös se ei reagoi nälällä. Jos se reagoi aina väärin, että ottaa vaan lisää marjannee, vaan niin kuin joka paketti vaan lisää, tai mikä Fazerin sininen seuraavaksi perään, niin se vaan niin kuin pahentaa tilannetta. Ehkä Fazerin sininen ei niin paljon, siellä on sentään vähän kaakaokin. Ollut hyvää vauhtia niin kuin hörhöytynyt superfoodeihin ja tein todella paljon raakasuklaata, maistin sitä joka päivä ja kiersin, olin puhdistamalla siihen aikaan töissä. Se päättyy siihen, että tulee kauheat silmäpussit ja on ihan niin kuin sekona, kun koko ajan niin kuin hakkaa lisää vauhtia elimistöä ja lisää virtaa ja lisää potkua. Se on niin kuin piiskaa. Toimii hyvin niin kuin juhlimiseen. Saa hyvän mielen itse asiassa. Kaakaolla ja pitkän matkan hiihdolla on se yhteinen nimittäjä, että kun ihminen liikkuu pitkään, niin sulle tulee anandamiinia. Meille koulussa kerrottiin, ainakin mulle vielä kerrottiin, että endorfiinit aiheuttaa sen hyvän olon urheillessa. Mutta nyt tiedetään, että endorfiini ei läpäise veriaivoestettä, eli se ei voi vaikuttaa päässä. Joten se on anandamiini, joka on kannabinoidi, ja sitä samaa kannabinoidia löytyy kaakaosta. Ja sen takia siitä tulee niin hyvä olo. Ja johtuen tästä 70 vuotta propagandaa, niin on pakko mainita, että äidinmaito on äärettömän rikas kannabinoideista. Jokaisella solulla on kannabinoidireseptori, niin syöpäsolulla kuin terveellä solulla. Ja tämä endokannabinoidijärjestelmä muun muassa säätelee apoptoosia, eli solujen itsekuolemaa. Eli jos solu on epämuodostunut, sen pitäisi vain niin kuin mennä kierrätykseen ja uusi solu syntyy tilalle. Mutta jos ei jostain syystä voi jopa olla niin, että kun käy vaan tuosta Prismasta ruokansa, niin elimistö ei pysty tuottamaan tarvitsevansa määrää kannabinoideja. Ja tiedetään, että kaikki nämä tuotteet, joissa niitä on aika tehokkaita, muun muassa auringonhattu uute. Että monet on auringonhattua eli Echinoforcea tämmöistä käyttänyt ja tuntuu, että auttaa ja niinhän se auttaakin. Melkein kaikkiin vaivoihin, siellä on paljon muitakin aineita. Että tosiaan etenkin jos teillä on Parkinsonin tautia, syöpää, jotain tällaisia, niin suosittelen tutustumaan niin kuin tutkimuksiin, mitä on kannabinoideista tehty. Et se maailma on hiukan muuttunut siitä ajoista, kun USAssa voimakkaasti isoilla valheilla ajettiin teollisuuden hyötyjä ajaen, niin ettei saa edes puhua kannabiksesta, niin siihen tilanteeseen, että se alkaa olemaan laillista siellä. Ja jos käy Public Medicineissä, mikä on USA:n valtion ylläpitämä tutkimussaitti, jossa julkaistaan tutkimuksia, niin se tutkimusmäärät on noussut niin kuin eksponentiaalisesti. Ja etenkin, leukemia on ehkä helpoin, eli melanooma eli ihosyöpä on kaikkein helpoin, kun siihen voi levittää ulkopuolelta. Semmoinen muoto kuin CBD eli cannabidioli ei päihdytä ollenkaan, estää päihtymyksen. Suomessa lääkelistattu, ei huumelistattu, mutta lääkelistattu. Et jos on niinku haasteita, niin sitä saa jokaisesta laillisesta hamppupellosta, kun käy hakemaan niitä kukintoja, niin sieltä saa sitä. Ja sillä pystyy hoitamaan osteoporoosista lähtien asioita, mutta kuukautkaa ja tehkää omat tutkimuksenne. Siitä löytyy paljon tietoa ja koko ajan enemmän ja enemmän. Ja teille, joilla on kristitty tausta, niin se on tavallaan helppo ymmärtää, että mä oon papinpoika, sen takia usein otan esimerkkejä, että Luoja loi kaikki siementä tekevät kasvit meille niin kuin ravinnoksi tänne meitä varten. Ja kun Luoja luo, niin se on vähän eri asia kuin tyhjyys räjähtää ja sattuma tekee jotain, vaan se tarkoittaa, että Luoja suunnittelee sen ihmiselle. Et sitä taustaa vasten ei varmaan ehkä mitään kasvia kannattaisi hirveän voimakkaasti demonisoida. Että on olemassa paljon kasveja, jotka tappavat hyvin pienestä annoksesta, mutta
ei nekään ole aggressiivisia. Ne saattaa olla hyvinkin lääkkeitä, etenkin koko homeopatia lepää myrkkykasvien päällä. Ne toimii. Onko jotain lisäkysymyksiä? Mitä mieltä mä olen MCT-öljyistä ja kapryylihaposta? Mä käytän niitä itse. Mä jossain vaiheessa käytin hyvin paljon yli MCT:tä, se alkoi etoa mua. Mä tein semmoisen huomion, että ne kummatkin niistä imeytyy mulle ja tuntuu paremmalta, jos mä sotken niitä muiden tyydyttyneiden rasvojen kanssa. Eli laitan niin kuin kirkastettua voita eli G-tä tai laitan kookosöljyä ja sitten MCT:tä tai kapryylihapoa. Oma suosikki on kapryylihapo, johtuen siitä, että sen energiapuusti mä tunnen heti ja lämmön nousun. Ja ehkä mä tykkään jotenkin niin kuin piestä itseäni välillä. Niin kapryylihapolla ja se mitä niin kuin vaikutuksia, niin todennäköisesti, no kun meidät on opetettu syömään se 8 välipalaa ja koko ajan tällaista rallia vetämään, niin meidän aivosolut on usein niin kuin, siellä voi olla insuliiniresistenttejä aivosoluja, eli me ei saada, niin kuin aivot huutaa ruokaa, ne ei enää pysty käyttämään glukoosia eli sokereita, mutta ketoaineet, eli niitä mitä tulee paastosta tai tyydyttyneestä rasvasta, eli MCT-öljy, kapryylihapo, josta kapryylihapo on tosi nopeasti ketoaineena, niin väite on, että samana päivänä pystytään huomaamaan muistin vireydessä eroa ja muistaa paremmin. Tämä on markkinointiviestintää kapryylihapon niin kuin ton valmistajalta. Mä en tiedä mikä on totuus, mutta hän väitti, että ruokalusikallinen kapryylihapoa nostaa saman verran paastoarvoja kuin 2 viikon paasto. Mutta suosittelen kyllä paastoa silti, mutta joka tapauksessa niin kuin, ja nämä ketoaineet korjaa hermostoa. Ja suosittelen kokeilemaan. Tuntuu, että ketoosissa saattaa, että aivot toimii paremmin. Se osa teistä, jotka on joskus kokeillut paastoa, niin paastolla on aika hyviä fiiliksiä. On kyllä huonojakin. Että olin 11 päivää vesipaastolla ja sitten painoin läheni niin lähelle 60, että mun mitalla niin oli ehkä pakko aloittaa, tai koin, että rohkeutteni loppu jatkaa paastoa, kun 1 kerroksen nousu aiheutti hirvittävän hengästymisen ja puhumisessa piti pitää taukoja, kun oli niin heikko olo, mutta kyllä se teki silti hyvää ja sain uskomattomia asioita itsestäni ulos. Jotain loisia, eli vedin loiskuuria samalla. Sain testata afrikkalaista matokuuria myös, joka on aika hauska. Afrikkalaista paastoa 4 päivää ja menee istuu lämmitettyyn maitoon. Sen jälkeen sellaisia tyyppejä tulee sinne maitoon, kun niillä on kauhean nälkä. Se toimii, testasin. Mutta siihen on muitakin keinoja, esimerkiksi se koiruoho tappaa ne loiset. Tappaa myös malarialoisen. Kotimainen koiruohon sukulainen on pujo. Kysytty. Mielellään vastaisi johonkin, mitä teitä kiinnostaa. Hyvä kysymys, että miten on MCT ja kapryylihapo prosessoitu? Mun täytyy sanoa, että mä en tiedä. Se, että ne ei saa luomuna, mä epäilen, että niitä tehtaita on hyvin vähän. Eli niitä on vain muutama hassu tehdas, joka tekee sitä. Mä en tiedä, tietääkö Olli, miten ne saadaan irti. Miten kapryylihappo tai MCT, miten ne erotetaan sieltä. Eli keskipakoisvoiman avulla, eli sentrifugilla. Eli usein, jos ne on kemiallisesti valmistettu, ne maistuu pahalta. Voin varmistaa, että mä olen yrittänyt jo pidemmän aikaa. Jossain vaiheessa yritin saada kapryylihapoa meille myyntiin, ja kaikki ne näytteet, mitä sain kapryylihapoa, oli sen tuoksuisia, että mä en uskaltanut edes maistaa. Eli niitä pystytään ilmeisesti tekemään. Tässäkin tapauksessa luottakaa omaan makuaistiin ja omaan tuntemukseen. Se on ainut asia, johon teidän täytyy oppia luottamaan. Että sama ääni, joka sanoo, että nyt vessaan tai tulee housuun, niin se myös yrittää sanoa teille paljon muutakin asioita. Jos sitä aina sanoo sille, että nyt pää kiinni, niin se ei kohta puhu. Mutta kyllä se sieltä alkaa puhumaan.
Että se kertoo vähän, että mitä täytyisi tehdä. Onko lisää kysymyksiä? Saa kysyä mitä vaan, vaikka politiikasta tai maanviljelyksestä. Siitä en kyllä vielä tiedä mitään, mutta ajattelin istuttaa pikkuhiljaa itselleni eläkepäivät. Että laittaa permakulttuuritavalla kasvamaan. Suosittelen muutenkin kyseisen tavan tutustumista, eli permanent culture. Eli käytetään vähän enemmän älyä silloin kun tehdään, niin päästään vähän helpommalla. Yksinkertainen, helposti tajuttava esimerkki on alkuperäiskansojen tapa viljellä maissia. Laitetaan maissi, joka tarvitsee typpeä ja kasvaa voimakkaasti korkeutta. Laitetaan siihen juurelle palkokasvi, joka lataa maahan typpeä, eli ruokkii sen maissin ja kasvaa sitä maissia pitkin ylös. Ja sitten, koska ei tykätä kitkeä, niin laitetaan siihen esimerkiksi vaikka kesäkurpitsa, jossa on isot lehdet, niin peittämään se maa niin, ettei tarvitse kitkeä. Ja tämä ajatus on niin kuin kattaa, että sulla on niin kuin puita, pensaita, erilaisilla juurilla olevia. Jos sulla on monokulttuurinen omenatarha, vaikka se olisi luomua, niin joka vuosi tappelet samojen tuholaisten kanssa. Joka vuosi lannotat, mutta jos siellä on välissä puita, jotka hoitaa lannotuksen, siellä on eri lajeja, siellä on puita ja pensaita, jotka houkuttelee sinne petohyönteisiä, jotka hoitaa niitä, torjuu niitä tuholaisia. Jos siellä on toisia kasveja, jotka houkuttelee pölyttäjiä, niin semmoinen ekosysteemin rakentaminen pikkuhiljaa. Uskon, että en tammenterhoja omassa elämässäni vielä paljon syö, mutta ehkä eläkkeellä voin ajaa kottikärryt tammen alle ja kai ottaa siitä muutamassa tunnissa puolet vuoden ruuasta. Ja voi miettiä, että kumpi on parempaa, vehnä, juuret on sentin, vai tammi, jonka juuret on niin kuin, kuka tietää kuinka syvällä. Finnot, suomalaiset kuulemma ennen käyttivät paljon tammenterhoja ruokana, mutta vielä 1500-luvulla löytyy kirkonkirjoista maininta, että tammesta maksettiin tapporahaa. Johtuen siitä, että entinen uskonto, mikä meillä on ollut, niin pyhät lehdot oli tärkeä, niin ne piti tuhota juurineen. Ja sen takia emme syö enää tammenterhoja. Onko jotain? Vai ehkä mä päästän teidät kotiin, jos ei ole enää mitään, mikä kiinnostaa. Niin nyt siellä on meillä, siellä on hyviä tarjouksia. Koko toi vasen reuna on euron kappale, että jos syötte karkkia, niin meillä on luomumakeiset euron. Siellä on puhdistamosnäkit euron. Älkää aloittako tämän takia karkin syöntiä. Sitten siellä on niin kuin hyviä, siellä on kovia tarjouksia, sikapäivätarjoukset. Mutta kiitos ajastanne ja toivottavasti jäi joku hyvä ajatus tai joku mikä jäi kiusaamaan ja voitte sitten itse myöhemmin etsiä. Kiitos kaikille.